K-City Market Pilkko on saanut Suomen Leipuriliiton vuoden leipäkauppatittelin. Loppumittelöissä Pilkon City Market päihitti Helsingin Stockmannin herkun sekä Jyväskylän K-City Market Seppälän. Voitokkaan kauppiaan mielestä leipäosasto on yksi ruokakaupan tärkeimmistä osastoista. Hyvä leipäosasto on yksi niistä merkittävistä osastoista, jonka perusteella asiakas valitsee ruokakauppansa. Muita tällaisia osastoja on hedelmät ja vihannekset, kala ja liha, eli tämmöiset tuoreet osastot on yleensä ne, joissa kaupat pystyy toisista erottamaan. Niin kyllä tuntuu hyvältä, kun tämä meidän leipäosastomme on huomioitu tälle valtakunnallisella tasolla. Viimeisen 10-15 vuoden sisällä leipävalikoima on suurissa kaupoissa jopa kuusinkertaistunut. Kuluttajat haluavat henkilökohtaisesti ostaa omanlaisiaan tuottaan. Perheessä syödään monenlaista leipää, koko perhe ei enää syö sitä yhtä samanlaista ruislippua, vaan siellä voi lapset syödä sämpylöitä ja äiti haluaa syödä täysjyvää leipää ja isä ehkä karppaa. Ja näin sinne yhteen perheeseen jo menee kolme leipää ja sitten vielä kahvileivät päälle. Että tällä tavalla tämä yksilöllisyys sitten lisää kaupan valikoimaakin. Leipäosaston hyvänä pitäminen on melkoista taiturointia. Aamulla tulisi kaiken olla tuoretta ja illallakin valikoiman pitäisi vielä olla laaja. Se on sitä ammattitaitoja ja tasapainoilua sen oikean tilausmäärän suhteen, että asiakas kumminkin odottaa, kun kauppa on 9 asti auki, että vielä viimeisellä minuutillakin sieltä mahdollisimman laaja valikoima löytyisi ja siihen tietysti pyrimme. Tätä pystytään tietysti auttamaan sitten tällä myymäläleivontatoiminnalla, että jos joskus leipä menee, niin leipomon leipä menee illalla loppuun, niin sitten me pystymme leipomaan leipää lisää, että kokonaan leipä ei missään tapauksessa milloinkaan pääse loppumaan. Leivissäkin on trendejä. Tällä hetkellä suositaan muun muassa paikallisuutta, luomua ja tietynlaista aitoutta. Sinulla on vuosikymmenten kokemus leipäosastoista. Miten leipäosasto on viime vuosina muuttunut? No ehkä painottuu sellaiseen terveellisyyteen ja kaikki vähäsuolaiset, kuitupitoiset. Ja nykyisin tämä karppaus on muotia, paitsi ehkä se on menossa jo oviin. Uutuustuotteita leipomot kehittävät jatkuvalla syötöllä. Miten nopeasti tietää sen, että tämä leipä nyt lyö itsensä läpi? No kyllä yleensä semmoiset oikein hyvät uutuudet, niin sen näkee heti. Että se on ihan muutamissa viikoissa, kun se myynti nousee sinne korkealle tasolle. Yleensä uutuustuote käyttäytyykin niin päin, että myyntihan nousee aluksi korkeaksi ja sitten se sieltä vähän tasoittuu sitten siihen normaalitasolle. Ja monessa uutuudessahan käy sillä tavalla, että puolen vuoden päästä todetaan, että tämä uutuus oli ja meni ja tulee uutta tuotetta tilalle. Että taitaa nykypäivänä olla niin, että noin 1/10 tuotteesta jää sitten niin kuin pidemmäksi aikaa elämään. Runsaskaan valikoima ei silti ole onnistunut syrjäyttämään perinteisen kestosuosikin asemaa. Mitä perinteisiä leipälajikkeita täällä pitää olla, että kauppa käy? No, ruislimppuja erilaisia, koska Itä-Suomihan on tämmöistä limppualuetta, että ei kaikki ole valmiiksi viipaloituja.